Bueno, mira que mamá pia esto. Lo ven con gusto. Gente que viven con la 100% me dicen. Yo te conté. Saludos, Cueni. Es decir, que eres genio. Dejen dar mi culpa. No, no, no. Tentar mi zizi. Piki es el que te da. No te da, Zizi. Pues que más ni tan otro pastel te han unido. Y te hagan y te da piquinta. Vaya. Vale, me voy a dar un sentojo. Pero bien, son Zizi. Ya, play. Y el primer puti. Ajá. Okay. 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 Ete lo dit belaja. Det är botti mot botti och belaja då jag gör det. Den där play ja kunnon boss game. Boss game så. Kaikki yrittää varoa niitä bossuja. Yrittää kaikki tyypit hänet. Meiltä ainakin varoa sitä bossua. Koska se taitaa tietää semmosia. Sitten se tiedä. Että mihin mä menen. Mä annan Zizille ruohon, niin se kuolee. 20 sekaksi. Ei voi sanoa äijiltä, mutta 20 sekaksi. Tuo on tuonne vihreä mömmö ja luoda laser. Piggy has woken up. Laitoin tuonne voltauspisteenä tuonne uimaavetaalle. Se on tosi hauska paikka. Mä voisin laittaa siihen. Ja annetaan Zizille ruoha, tai nyt on mitä tulipaloa. Ei ole, ei voi käyttää. Ja kun mä löysin täältä Zizin ruohon, Zizin, niin mä voin tappaa sen. Ei voi sanoa päivältä. 20 ja 2, ei. Se oli tossa. Annetaan. Nubi. Ja otan pyssy ja hinti. Otan se piti. Tai päiviltä. Yritetään ainakin. Ja mun pyssy ei oo toiminut nyt yhtään kertaa vielä. Nyt katsotaan toimiko tällä erää. Tää on täältä valmiina. Mä oon valmiina menemään ampuilemaan. Ei osunut. Ei, me tarvin uudet ammukset. Ehkä tätä ei voi ammu. Tätä ei voi ammuta ennen. Ei. Tää on tää Junt Game. Joo, se tuo vähän Junt Game. Mut ei. Ei, mä tarvin mitään. Tän tarvii Zizin ruohon tai kiit. Kiit, mut mä otan tässä nyt vähän parempia, mut toi tyyppi. Mutta ei ollenkaan ikinä toimi. Tohon ei. Tää on tän ove. Tuolla. Ei, ei yritetä. Mä en halua. Onks täällä? Ei täällä mitään. No, otan tää ovi. Ei tuu piki. Kun mä täällä olis ammukset. Oi. Mä voin hakea täältä, jos täällä olis se siviluoho tai ammus. Mä voin yrittää ampua sen. Mutta ei voi sanoa päiviltä. Ei. Tyhmää. Missä se on tuohon? Infektion. Jää.
mennään täältä kuomaan. Mä laitoin sen tosiaan tonne. Joo, elikkä se ilittää tehdä glitchin. Glitchin tosta seinästä, mut ei nyt se tee. Yritän tukan edistä. Voo, täältä. Ei tää nyt onnistunut olekaan. Sivulta. Passu game. Pipsa poshu. Pipsa poshu. Tän täältä. Zizi game. I have to despawn. I have to despawn Zizi game mod. Elikkä possu gamein. Ja Zizi game. Elikkä mä sanon Zizi gameiksi sitä. Niin. Joo. Possu game. Mennä täältä. Mä en tiedä minne. Mä en tiedä minne. Otan ne. Mut kuitenkin täältä. Mä otan. Niin. Mun kuuluu peruttaa tähän. Ja ottaa täältä tulipalo. En mä saa. Tää on toi vihreä mömmä, en mä siitä. Täältä kuulis varmaan joku vetää jotain parkkoria. Joo, ehkä mä menen tehdä. Jos se piki vaikka tuliskin tästä. Katsotaan tosta meidän kun se. En mä tiedä. En mä saa vielä lähemmäksi. Mä tätä nähdä oikeastaan. Sitä ei sitä oo täällä yläkärissä. Odotetaan. moi piki. Piki piki. Ei mä saanu lähemmäksi. Mitä mä tapoin sen? Liikun. Okei. Kakka game ja bye.